No ikka. Näytän tässä sen ison sienen, joka on herkullinen. Ukonhattu. Hello. I show you now a big mushroom, which is called in Finland ukonhattu. Look how big it is. Very big mushroom. And it is also tasty, and there's no poison in it. Se on kanssa hyvä. Mä oon nähnyt täällä nyt monta näitä, että periaatteessa niitä voisi jo paistaa pannulla. Very big. Very big and tasty mushroom. And the blueberries are very big here in South Finland. Nämä on muuten isoja mustikoita täällä etelässä. Yep, very nice. Moikka!